Aika upea tie. Näkyy vaan noin jäätiköt tuolla ympärillä ja tämmöstä. Ihan uskomattoman hienoa tietä. Jäätiköitä joka puolella. Tuo vasemmallakin on. Nyt vähän laskettiin tämmöiseen monttuun. Ei näy. Tänne kannatti lähteä ajelemaan. Lähtiin vaan kattelemaan, että olisiko jotain yöpaikkoja. Löytyykin tämmönen aivan upea tie tästäkin, mihin näkee tämän kukkulan pää. Ui! On varmaan pystysuora. No nyt näkyy meri. No nyt näkyy meri. Oho, tää menee aika jyrkästi. Siellä näkyy merenlahti. No niin, nyt ollaan täällä alhaalla Vuonossa. Hyvin huomaa, että tänne on aika pitkä matka tulla. Tää on ihan tyhjä perä, paitsi täällä on tää Vuono. Noissa autoissa ei ole kauheasti rekisterikilpiä maastoautoissa. Että ne ei varmaan niitä pidä kilvissä, kun ne täällä ajelee jotain mökkimatkaa ja siitä veneellä. Ihan järkevää. Täällä ei varmasti ole poliiseja. Lähdetään takaisin tonne ylöspäin kattelee, että mihin sitä päästään yöksi. Pysähdyttiin Vietassa ylämäkimatkalla. Täällä on näitä vesiputouksia kyllä. Toi menee muuten aika alas. Näkisköhän sinne alas. Mennäänpäs kipaseen. Hui että. Se on hieno. Sielläkin olisi Swimmerplatsen eli uimapaikka. Päätiin tähän kukkulan päälle yöksi. Ihan letkeä mestaa. Auto saatiin suoraan, kun laitettiin taas palikat alle. Sitä pitäisi korottaa kyllä, että olisi noin korkea. Tuo näkyy jäätikkö. Sitten kun kääntyy, niin tuo näkyy jäätikkö. Vähän tuulee, muuten on ihan täydellinen paikka. Ollaan tässä nyt yksi yö ja katsotaan huomenna, että taas mihin mennään. Huomenna tosiaan illalla alkaa sataa ja sataa sitten ainakin koko huominen. Suunnitellaan. Nyt lähdetään jatkaa. Vesisade alkoi yöllä, ei onneksi tuu ihan kauheesti. Täällä on tän näköistä. Katos jäätiköstä näkyvistä ja toi toinenkin jäätikkö, eihän tota kukkulaa näy edes enää tuolla. Lähdetään ajelemaan vähän alemmille vesille, jos siellä ei olisi näin pilvessä ja mietitään mitä tehdään. Löydettiin, tai Vilma löysi kantterelle ja ihan hirveesti ja sitten näitä puniikkitatteja. Niin nyt syödään kyllä sieniä nyt sitten. Ei tarvitse mennä kauppaan, jos ei kaljat lopu. No, me lähdetään ajelemaan takaisinpäin tätä komeata tietä. Ja päätettiin, että lähdetään pienelle lauttomatkalle. Lähdetään Lovundin saarelle. Se on pieni saari, missä siellä voi näkyä lunnea, paitsi että tässä kuussa eli elokuussa ne lähtee takaisin merelle. Ja lunnit on niitä lintuja ja ne viettää tuolla merellä aikansa, paitsi ne tulee sitten pesiin tänne kesäisin. Syödään tässä, tehdään eväät ja hypätään lauttaan. Se on pitempi. Se on 2 tunnin matka sinne Lovundin saarelle. Ja se on pieni saari, siellä ei mene paljon teitä. Nyt tultiin lauttaan. Tää on tän kokoinen. Tää menee tosiaan 3 eri paikkaa. Niin me ollaan viimeisessä jonossa, kun me mennään perille saakka niin sanotusti. Täältä pitää vaan puikkelehtiä tänne salongin puolelle niin sanotusti. Seessä mauken. Mennään ylös kurkkaan. Mitä salongista löytyy? Halpoja pulla. Sehän on hauska näissä lauttamatkoissa, että tääkin 2 tunnin lauttamatka ei maksa penniäkään. Norjan valtiolla on vissiin vähän rahoja maksella näitä. Kai nää kuuluu tuohon tieverkostoon, niin
näin maksa mitään, mutta monessa muussa paikkaa tämmönenkin 2 tunnin lauttamaksa, niin matka voisi maksaa äkkiä niinku jokuisia 10 kautta 100. Ei täällä Norjassa. Kannella tuulee. Tonne johonkin saarien väliin mennään kohta. Voi olla jännän näköistä. Hienoja. Oliskaan toi se Loovundi, tuo ei näy. Toi on korkea kans, mutta toi on tosi korkea, mutta ei näyttää kameraan varmaan. Aha, normaalisti unohtui tuossa GoPro-autolle, mutta nyt lähti vielä illasta, niin lunneja koittaa katsoa. Tonne on siellä jotain muitakin talitinttejä. Noustaan pieni mäki tonne rinteelle, niin siellä pitäisi vielä olla lunneja. Pitäis. Huhhuh. Jyrkkä on mäkikin. Aika nättiä mestaa on. Mutta on kuuma. Hienosti taas pilvet nuolee tätä huippua. Sinnekin pääsis käymään. Se on 600 metriä korkea. Ei tänään ainakaan. Eikä ehkä huomennakaan. No, me jatketaan. Eilen ei näkynyt kauheasti lunneja. Tai siis näkyi todella paljon lunneja, mutta ne oli aika kaukana, vaikka meillä oli pitkä putki, niin ei saanut oikein kuvia. Mutta nyt auto jää tonne. Ollaan tässä Vierasvensatamassa siis yötä. Täältä sais vuokrata kaikkea vehkeitä on, onkia, skuutteja, veneitä, ihan kaikkea. Ja se on koko aika auki itse palvelu, toi vuokraamo. Ja tää on tän näköistä paikkaa, melko hieno kämppiä. Noi on varmaan siis ihan asuintaloja. Tämähän oli Loovundin saari. Tää on ollut kyllä nyt, kun ollaan kävelty tossa, niin ihan tikissä kaikki talot. Ja tää on tosi pieni saari. Ja tässä on tämmönen pieni uimaranta tehty tietenkin. Ja kaikki on niinku ihan tip-top. On hieno. Ja nyt mä menen normaalisti uimaan. Kyllähän toi vaan nättiä tekee tommonen uimasakeet. Ai että. Katsotaan nyt, että mitä me tänään keksitään. Mennään vähän retkeilemään, joko yksi lautta lähtee tänään illalla 8:00, että lähtäänkö sillä vai ollaanko vielä huomiseen ja lähdetään huomenna aamuna. Huomenna aamuna on pakko lähteä, kun täytyisi mennä pikkuhiljaa kotioppäin pakkailee Euroopan reissun kamoja. Aika hieno. Nyt lähtee reikkaan, siellä on varmaan vähän lämpimämpi vesiviekko täällä. Jaha, Loovundissa ollaan tää päivä vietetty ja nyt lähdettiin poispäiviä iltalautalla. Tarkoitus olisi ajella tästä jäätikalle. Mikä jäätikkä, Vilma, se oli? Se on se Svartisen. Svartisenin tälle eteläpuolelle ja siitä mennään sitten huomenna lautalla sinne jäätikalle tai ei alle, mutta sinne alapuolelle ja kävellään kattoo jäätikköä. Ja semmonen homma. Aamulla oli tosi komea keli, nyt on sadellut ja nyt lähdetään sinne päin. Taas toi parin tunnin lauttamatkaa ja sitten ajoo pari tuntia maateen ja aamusta lähdetään sinne jäätikölle käymään. Loovundi oli hieno, oli kyllä viimeisen päälle kaikki paikat ja lunnejakin nähtiin ja kaikki kämpät ja talot on tip-top ja en tiedä, hieno paikka. Oli baari ja pubi ja kaiken näköistä.
Mutta nyt mennään tonne, kunhan noi tulee tuolta pois vaan. Nyt jäätiin siitä itse paikasta noin 5 kilsaa tänne Alavirran suuntaan, kun löytyi hyvä paikka. Ajellaan sitten huomenna aamulla sinne parkkipaikalle. Se ei välttämättä olisi ollut kovin kiva yöpymispaikka. Tää on ihan letkeä. On ollut joku puun tuotipaikka varmaan. Kello alkaa olemaan puoliyö ja 10 lähtee aamulla se lauttakuljetus siitä järven ylitte sinne jäätikön reunalle. Eli se järvi menee tässä. Tää on joki, mikä laskee sieltä. Toi on kyllä jännän väristä toi vesi. Tuossa matkalla pysähdyttiin, niin se oli ihan harmaata tietystä kulmasta. Ne oli kyllä jännää. Tässä se vähän sinertää. No, paiskataan maata ja päräytetään huomenna tosta jokuisia minuutteja vielä eteenpäin. Ja mennään kattoo, mitä jäätiköltä löytyy. Aamu valkeni pilvisen, mutta ei mitään, ei sada. Eli nyt lähdetään jäätikölle. Tuolta tulee toi vene, millä me mennään. Eli ei näy tähän, mutta jäätikko on niinku tuomista toi laskee toi laskujoki. 30 € per pää vähän alle toi venematka ja 15 € tää parkkeeraaminen. Tää nyt ihan ilmasta. Tommonen olisi komea, tommonen melko korkea. No, ehkä joskus ei ihan nappulat riitä tommoseen. Eli nyt mennään Svartisenin jäätikölle ja mennään täältä. Tää on aika huono, mutta tosta tolla veneellä sitten kävellään täältä ja johonkin tonne. Me ollaan käyty tän Svartisenin toisella puolella viime vuonna. Nyt mennään toiselle puolelle. Saatiin privaattikyyti varmaan tällä, että ei tarvitse tuolla isolla mennä. Täällä ei niin paljon väkeä näköjään, on kesällä varmaan vähän enemmän. Mutta kyllä tällä kelpaa mennä. Täällä olisi kabiinit ja kaikki. Täällä sitä mennään kovaa kyytiä privaattiveneellä. Eli on kyllä hyvä. No niin, tänne me jäätiin taas erämaan armoille. Sinne lähti vene. Me lähdetään tonne reippain askelin. Miltä Vilma vaikuttaa? Ei vielä kiinni. Se voi olla ihan kauhea tai sitten se voi olla aika easy. Ei se kauhea nousu. En mä tiedä, että paljon tässä edes nousua on. Olisiko siinä ollut 180? No, saa siinä sitten vähän nousta. No mennäänpä katsomaan. Kyllä siellä vähän krokijäät sulaa, kun katsoo tota putousta. Paljon sieltä tulee vettä. Krokijää. Huhhuh. Jyrkkämäki. Taas kerran jyrkkämäki. Aina jyrkkämäki. Se on puoliväli. Krouvi. Tän näköistä tuo taitaa, tai on joku hakattu tunneli, missä toi vesi menee tuo. Eli tonne päin ollaan menossa vielä 1,5 kilsaa. On tän näköistä maastoa. Todella helppokulkusta. Ei. Vähänkö Hämeenkadun Mukulakiveä tallailis Rotvallin reunalla. T-paidalla pärjäs ainakin tossa mäjesä, mutta nyt vähän tuulee. Mutta kyllä T-paidalla vielä mennään. Matka vaan etenee. Reggae Mountain. Samaa Hämeenkatua jatketaan. Mä näin tuo mulla skala äsken. Oho, olipa se liukas. Melkein päätyi. Ton mutkan takana se hacienda sijaitsee. Siellä se näkyy jo. Tuntee heti kyllä tuulessa. Että pakko heittää vaatteita päälle, kun tuuli tulee tuolta jäätiköltä. On kylmä.
Lähestytään. Siihen se näkyy jo. On sininen. On se vaan krokijää, on krokijää. Ei voi mitään, mutta nekin nyt sulaa maailmasta. Niin mitä voi laittaa sitten viskiin, kun ei ole krokijäätä. Ja Zanussi, tsekkoslovakialainen freonitykkikä, ei enää pelittele koitussähköä. Krokijäät loppu. Oho. Vaan se sinin. Lähettiin pyrkiin vielä lähemmäs. Täällä menisi tommonen reitti, mutta me ajateltiin Vilman kanssa ehkä koittaa tuota rantaa ja mennä sitten tuolta ylös. Toi nousee tonne tosi ylös. Vaikea sano. Tää on, kun katsoo täältä että tosta pääsee helposti, niin se on tämmöstä. Ei sitä välttämättä pääse helposti. Vai mitä on Vilmat mieltä? Katsotaan, mennään vähän lähemmäs. Eli kohta ollaan siellä jäätikolla. Pysähdyttiin kumminkin välieväille ennen kuin lähdetään tänne, niin tää on huikea systeemi. Laittaa termariin kuumaa vettä ja sinne nakit. Ai että, höyrynakkia näissä maisemissa. Kelpaa, kelpaa. Sitten ongitaan täältä. Ai, kuumaa kiehuvaa vettä. Vilmaa sun nakkis. On kuuma. Ja sitten nautitaan höyrynakkia. Ja sitten mennään hakemaan krokijäätä. Ja jälkkäri kahviksi tietenkin. Nakkivettä, lämmintä nakkivettä. Ja leipää. On. On hyvä tee. Hieno lihanmakuinen tee ja rasva. Jaksaa painaa. Uunahan osti keitinlientä kioskista kerran. En ihmettele yhtään. No nyt ollaan täällä jäätiköllä. Morje! Tää on sitten tästä saanut krokijään otettua sitten aika vanha. No tää on aika likainen pala krokijäätä. Mä valkkaan tuota paremman pala. On sitten hei aika massiivinen. On sitten niin syvän sinistä toi jää tuo alla, että ei mitään järkeä. Roneekin vähän täytyy lennättää, että saa kuvaa tuolta, mihin ei uskalla mennä jala. Kattokaa nyt kuinka sinistä toi on tuolta. On sinistä. Kattokaa, no ei näy. No, täytyy Vilma ottaa kuvia, niin sitten ottaa siitä. Tää ei ole ihan kauhean turvallista kikkuloida tässä näin lähtee. Paloja kaatuu, niin siitä lähtee henki. Otetaan muutama metri kauemmin. Me kuvaillaan tässä hetki ja mennään takaisin päin. Siis me tultiin tuolta. Mutta on sen arvosta, on hieno. Joskus pitää kyllä vielä lähteä johonkin retkelle tonne jäätikön päälle. Kyllä aika paljon houkuttaa. Sinne ei toki vaan yksin lääretä. Siinä pitää olla joku opasta jo heti jossain railossa. Railossa kaulaansa myötä. Tuntee aika pieneksi sitten täälläkin. On isoja lumipalloja. Kai me tästä lähdetään köpsyttelemään takaisinpäin. Täällä on pikkusen viileä nimittäin. Toi tuuli tulee tuolta jäätikolta, niin se on varmaan pakkasta. Ei nyt ihan, mutta ei paljon toisin. Eli takaisin päin. No niin, nyt mennään takaisin. Nyt mennään tällä pusputtimella. Ei oo enää yksityiskyyti. Nyt on vähän muitakin kyyti. Oli kyllä huikee reissu taas. Se tunneli, mitä katteltiin, niin se oli 2,5 kilsaa pitkä ihmisen tekemä 59 vuonna siellä oltiin tehty sähköä. Sinne se jää. Nyt on semmonen homma, että pitää laittaa pikkuhiljaa nokka kohti Kreikkaa. Eli lähdetään ajelemaan tästä sinne päin. Käydään tekemään pieni huolto kotona ja näin, mutta katsotaan nyt toi loppumatka vielä tosta Uumajaa ja sieltä Vaasaan, mutta pari yötä on vielä aikaa.
jäätiin tähän E12, se olikohan tää E12? Oli vai? Jäätiin tähän E12 se varteen vielä yöksi. No ihan Norja ja Ruotsin raja ääreen. Vilma kokkailee. Katkarapupastaa ja painetaan tohon illalla vielä Notskille. Ja tää tietenkin on vähän tämmönen, että tossa menee toi tie, että ei siinä kyllä ihan kauheasti. Nyt siinä sattuu menee rekka ja näin. Ei jaksanut vaan enää lähteä etsiä paikkaa ja tää on ihan letkeä kyllä tämmönen. Vaikka toi tie menee välillä tämmönen. Uumajaa kohti. Se olisi viimeisiä uintireissuja tällä seikkailulla. Eilen oli aika mukava istuskella tässä Notskilla ja tehdä lettuja. Mä laskin verkot tonne. Mä painan uimaan. Se on aika viileen oloinen nyt. Pistetään pyyhet tohon kameraan siitä. Oli muuten aikas kylmää vettä. Hyi saatana. No, katsotaan, että kauan viihdytään tässä ja lähdetään mennä Uumajaa kohti. Mä mennyt kaffelle. Nyt oltais sitten Uumaja satamassa odottamassa Vaasa-lainia, joka lähtee aamulla 7 Suomeen. Reissu alkaisi ole tässä. Me parkkeerattiin tähän ihan niinku sisäänmenoaukon viereen. Oli aivan huikea reissu. Kyllä taas meni kuukausi nopeeta. Kelit oli ok ja muutenkin kaikki meni hienosti. Että tästä nyt sitten painellaan Suomeen ja sitten siitä nokka kohti Kreikkaa. Pieni välihuolto siinä ja sitten alkaisi, tai on alkanut jo vuorotteluvapaa, mutta sitten alkaisi vähän pitempi pätkä tuo Euroopassa. Kai tästä painaa maaten, niin aamulla pitää herätä ennen 6-7 alkaa toi lastaus. Niin täällä sitä venataan Vaasa-laini. Aina koti on tai itse asiassa nyt ei lähteä kotiin, kun nyt mennään Kreikkaan. Mutta joo, semmonen retki se oli. Tää loppumatka tosta yli ja sitten Vaasasta kotiin ja sitten kotona pakkaillaan ja lähdetään reikkaan. Se on eri asia sitten taas se. Kiva olla näihin kuviin, tunnelmiin tältä erää.